Meillä on kaunis maa, jonka kesäiset järvimaisemat, viljavat pellot, maaseudun asutusryhmät, jatkuvasti kehittyvät ja monipuolistuvat teollisuuslaitokset sekä alati kasvavat asutuskeskukset ovat meille rakkaita näkymiä. Olemme kenties eri mieltä siitä, onko luontomme kauneimmillaan syksyn värikirjavuudessa, vaiko keväisessä vihreydessä, mutta yksimielisiä kuitenkin siitä, että ihmisen elämässä parhainta on nuoruuden aika, jolloin opintiellä, kisailussa, työssä ja urheilussa valmistaudumme ottamaan paikkamme yhteiskunnassa. Tämän maan ja kansan olemassaolon turvaamiseksi tarvitsemme puolustuslaitoksen, missä asevelvollisuusikään varttuneet nuorukaiset harjoitetaan maanpuolustustehtäviin eri aselajeissa. Nämä pojat, Antti, Hannu ja Matti, ovat valinneet aselajikseen ilmavoimat. Antti pyrkii tekniseen henkilökuntaan ja Hannu viestimieheksi, mutta Matti mielii muuta. Hän pyrkii ohjaajaksi ja niinpä hänellä onkin edessään psykofysiologiset kokeet tilkassa, minne ystävykset häntä saattelevat. Pian ovat kokeet täydessä menossa. Kolmisauvakokeessa on liikkuva keskisauva siirrettävä takaisin sivusauvojen tasalle. Näin tutkitaan syvyysetäisyyksien arvioimiskykyä. Sydämen rasituskoe ja verenpaineen mittaus on myös suoritettava. Tämä poika ponnistelee sisukokeessa, missä painemittarin osoitin on puhaltamalla pidettävä määrä lukemassa. Todetaan havaintokyvyn nopeus. Ja tässä pyörii se odotettu lentäjän tuoli, jolla tasapainokyvyn palaamisnopeus selvitetään. No, pian nyt reilu asento ennen kuin sekunnit kuluvat. Alipainekammiossa kokeillaan ohjaajiksi pyrkivien kykyä kestää ilmanpaineen muutoksia. Ja niin porhaltaa juna eräänä aamuna Kauhavan asemalle ja tuo kokeista valitut nuorukaiset ilmasotakouluun. Koulutus alkaa välittömästi. Käytäntö ja teoria vaihtelevat. Tässä käsitellään kiintoisaa aihetta, ohjaamisen teoriaa. Kaarto aloitetaan siivekkeillä ja sivuperäisimellä, minkä jälkeen käytetään joustavasti myös korkeusperäisintä. Noin kuukauden kuluttua valkenee vihdoin päivä, jolloin lennot alkavat. Ohjaajakurssit jaetaan lentoryhmiin. Lyhyt sotilaallinen ilmoitus kurssin johtajalle, joka antaa viimeiset ohjeensa päivän lentopalvelusta varten. Sitten poistuvat eri koulutusryhmät omiin tehtäviinsä. Ensimmäinen koululento on tietysti jännittävä tapaus.
niin, sitten nokka vain vastatuuleen, kaasu hitaasti auki ja suora kiito kohti taivaan rantaa. Vasen kaarto. Sauva kevyesti vasemmalle, samalla painetaan vasenta jalkaa kaartamisen aloittamiseksi. Vedetään vielä vähän sauvaa, ettei nokka pääse painumaan. Sama oikealle. Kaarto syntyy kaikkien 3 ohjauselimen, siivekkeiden, sivu- ja korkeusperäisimen joustavalla yhteiskäytöllä. Vaakakaartojen harjoittelun jälkeen palataan kentälle liukukaarrolla. Kymmenisen metrin korkeudessa loivennetaan liukukulmaa, varmistetaan, että kaasu on kiinni ja lähestytään kenttää noin metrin korkeuteen, missä koneen annetaan liitää, kunnes saavuttaa niin kutsutun sakkausnopeuden. Sitten vain loppuveto. Apumekaanikot suorittavat omia palvelustehtäviään. Kurssiohjelma on laaja ja monipuolinen. Tällä kertaa on de Havilland Goblin suihkuturbiinimoottori tarkastelun kohteena. Antti näyttää myös olevan mukana oppimassa nykyajan tekniikkaa. Viestimiehet toimivat Hämeenlinnassa ilmavoimien viestipataljoonassa. Koulupajassa työskennellään uutterasti ja paljastetaan radiotekniikan salaisuuksia. 3. ruotukavereista Hannu on myös päässyt joukkoon jatkamaan poikavuosiensa mieliharrastuksia. Matin koulutus on edistynyt yksinlentovaiheeseen. Opettaja antaa viimeiset ohjeet tärkeää tapausta varten. Pyrstöön on kiinnitetty punainen viiri merkiksi muille, että parasta on väistää jo vähän kauempaa. Vielä tehtävän jännittävin osa, ja hyvin meni sekin. Herra majuri, kummallako puolella siipää, siiven ylä- vai alapuolella esiintyy suurempi kantovoima? Niin kuin aikaisemmin totesimme Bernoulliin lakiin tutustuessamme, merkitsee suuri nopeus pientä painetta ja päinvastoin. Tästä johtuen esiintyy profiilin yläpinnalla suuri nopeus, pieni paine ja alapinnalla taas vastaavasti pieni nopeus ja suuri paine. Koulutus jatkuu teoreettisten ja käytännöllisten harjoitusten vaihdellessa. Ohjelmaan kuuluu lasku- ja kaatoharjoituksia, matka- ja korkeuslentoja sekä taitolentoa, mikä on suoritettava riittävässä korkeudessa. Vaakakierre. Nokka alas.
taas ja lisää nopeutta. Tasainen jatkuva veto ylös pystyyn ja selälleen. Loppusyöksy oikaistaan ja silmukka on valmis. Immelman oikein taistelulentäjän malliin. Vielä Immelman. Vaakakierre. Nokkaa ylös, nopeus pois, jalka pohjaan, sauva taakse, tuloksena syöksykierre. Lisää korkeutta, toinen syöksykierre. Nyt ohjaimien keskitys, suora syöksy, josta rauhallinen veto ylös ja jälleen lisää korkeutta. Lopuksi pieni pätkä selällään lentoa, että pää selvenee. Pakkolaskujakin on opeteltava kaiken varalta. Sopiikohan tuolle saralle? Hyvin näyttää menevän. Ylös uudelleen sekä sitten kentälle, että toisetkin pääsevät jatkamaan. Mittarilentokoulutusta annetaan myös maassa kustannuksia säästävillä Link Trainer-laitteilla. Opettaja voi täysin valvoa koneiden liikkeitä, lentosuuntaa ja korkeutta, nousuja ja laskuja sekä kaartojen suoritusta. Ja oppilas lentää aivan samoissa olosuhteissa kuin oikealla koneella pilvessä tai pimeässä yössä. Jatkokoulutusvaiheessa joutuu nyt jo kokelaaksi ehtinyt Matti yhä vaativampiin lentosuorituksiin. Tällä kertaa lähdetään harjoittelemaan parvilentoa.
Parvilennon jälkeen taitolentoa. Immelman. Vaakakierre. Nopea vaakakierre ja perään hidas. Ja lopuksi varma lasku kentälle. Myöhemmissä harjoituksissa otetaan käyttöön vielä uusi konetyyppi. Vihuriparein suoritetaan muodollista taistelukoulutusta, mistä kokoonnutaan yhdessä jatkamaan ryhmälentokoulutusta parvilentona. Ja harjoitusajan päättyessä laskutilin ulos kaatokentälle sekä lasku parittain kiitotielle lennonjohdon valvonnan alaisena. Nämä nuorukaiset jatkavat palvelustaan kadetteina, joiden joukkoon Mattikin on liittynyt. Mieli on eteenpäin, koulutukseen ja toimintaan, missä jokainen lento ja suoritus arvostellaan tarkoin ja missä yhä opitaan uutta. Aikanaan päättyy kadettikoulukin juhlallisin menoin marssilla presidentin linnaan saamaan ylennysupseeriksi. Kadettikoulun jälkeen nuori lentoupseeri siirretään laivuepalvelukseen. Täällähän ne ovat Antti ja Hannukin aloitettua uraansa jatkamassa. Siivet on saatu rintaan. Lupaava, vaiheikas lentäjäura on edessäpäin. Koulutus jatkuu yhä. Jälleen uusi tyyppi ja uusi opettaja. Ohjaamolaitteet on tunnettava ensin perusteellisesti.
Alkukoulutusjaksoa seuraavat harjoitukset 2 koneen ryhmässä. Myöhemmin siirrytään parvilentoharjoituksiin. Ja kohta koittaa aika, jolloin Matti täysin koulutettuna lentoupseerina kiitää parvensa mukana ylös taivaalle, valmiina varjelemaan maansa vapautta. Hän katselee maataan lentäjän silmin, näkee allaan ohitse vilisevää maastoa ja sen yksityiskohtia. Ylempää erottuvat jo pienet maisemakuvat. Korkeammalta hän näkee eri maisemien liittyvän yhteen. Vieläkin korkeammalta katsottuna näkymät muodostavat suuren yhteisen kokonaisuuden. Pitäjän, maakunnan ja lopulta koko Suomen maan. Kumpa mekin osaisimme ikään kuin lentäjän silmin kyllin avarasti katsella yhteisiä tärkeitä asioitamme, olkootpa nämä taloudellista tai muuta laatua tahansa. Silloin huomaisimme paremmin niiden yhteenkuuluvuuden. Toteaisimme, että vain yhteiset ponnistukset vievät tuloksiin. Osaisimme toimia oikein, yhteisen kokonaisuuden, synnyin maamme eduksi. Nämä nuorukaiset tietävät, että ohjaaja, mekaanikko ja viestimies kuuluvat yhteen ja ovat toisilleen välttämättömiä. Kumpa mekin oivaltaisimme, että me kaikki suomalaiset olemme ikään kuin matkustajina samassa koneessa ja että me kaikissa yhteisissä kohtaloissamme alati tarvitsemme toisiamme. Tulevaisuutemme on yhteinen.